Joo, hei vaan, kiitos kutsusta mukaan. Mun nimi on siis Marika Gustafsson ja olen Uudessa lastensairaalassa töissä. Taustaltani on sairaanhoitaja, mutta jo vuodesta 2018 niin siirryin enemmän projektityöhön. Silloin oli Uuden lastensairaalan käyttöönottoryhmä, joka perustettiin. Mun vastuulla oli silloin nämä vastaanottotilat sairaalassa ja sen myötä Akseli tuli luonnollisena lisänä siihen. Ja siitä lähtien on sitten ollut Akseli-ohjelmaa kehittämässä ja ottamassa käyttöön ja on pääkäyttäjä meillä Akselissa. No, miten pitkä, jos puhutaan ihan plannerista, niin miten pitkä olet käyttänyt tosiaan planneria, entä automaattista huonesuunnittelua? Joo, planner otettiin käyttöön heti, kun se valmistui, että sitäkin me suunniteltiin heti sieltä jo alusta asti. Ja jos oikein muistan, niin kesän aikana 2019 päästiin ottamaan se käyttöön sillä tavalla, että ensin kesän aikana syötettiin kaikki taustatiedot, aikataulut ja tämmöistä valmistelutyötä sinne ja sitten elosyyskuussa otettiin se käyttöön ihan niin kuin huonevarausjärjestelmänä. Se oli silloin manuaalista työtä ja nyt sitten toukokuusta 2021 päästiin ottamaan käyttöön tämä automaattinen planneri, automaattinen huonesuunnittelu. No, kertoisitko meille vähän tarkemmin, että miten ja mihin käytät planneria Uuden lastensairaalan arjessa? Joo, no meillä on meidän sairaalassa 63 varsinaista vastaanottohuonetta ja ammattilaisia, jotka käyttää näitä huoneita, on yli 250. Eli se huonevarauspalapelissä on aika monta palaa. Tätä planneria käytetään silleen, että joka yö tulee raportti meidän potilastietojärjestelmästä ja siinä raportissa on sitten kaikkien ammattilaisten ajanvarauspohjat, eli ne aukioloajat resursseille. Ja näitä aukioloaikoja, niitä palasia siihen palapeliin on joka päivä yli 2000 kappaletta. Et se on aikamoinen määrä. Ja sinne planneriin on sitten taustalle määritelty kriteerit, joita noudattaen sitten planner varaa niille resursseille huoneet. Ja suunnitelma ja se huonevaraus on aina valmiina 7 aamulla, sopivasti ennen kuin vastaanotot sitten alkavat. Ja henkilökunta tulee töihin ja löytävät omiin huoneisiinsa. Eli jos vaikka verrataan aikaa ennen ja jälkeen planneriin, niin miten sä kuvailisit, miten planner on muuttanut just sun elämää? On se kyllä tosi paljon muuttanut ja helpottanut. Ennen planneria, ennen sitä manuaalistakaan huonevarausta, niin me suunniteltiin huoneiden käyttö Excelissä. Meillä oli Excelissä jokaiselle 63 huoneelle oma välilehti. Ja siihen välilehdelle sitten tehtiin se lukujärjestys koko viikoksi sille huoneelle. Ja jos joku työntekijä tarvitsi huoneen, niin piti selata läpi kaikki huoneet siitä Excelistä ja katsoa, että mihin se mahtuisi. Ja sitten vielä isot muutokset oli vielä työlämpiä, eli iso palapeli oli siirtää kokonaisia vastaanottoja, jotta saataisiin joku vastaanotto sitten mahtumaan huoneeseen. Ja nyt taas Plannerhan hoitaa tämän automaattisesti. Sen uuden vastaanoton aukioloajat, eli ne aikalohkot tulee sieltä potilastietojärjestelmästä. Kenenkään ei tarvitse sinne Akseliin mitään syöttää muuta kuin, että se resurssin tiedot on siellä olemassa ja sitten se huone varataan sitten automaattisesti. Mutta sitten kuitenkin tarvitaan edelleen henkilö, joka päivittäin käy näitä läpi ja katsoo, että mitä se planner on tehnyt. Ihan kaikkea me ei olla saatu vielä ohjelmoitua sinne niin, että se ihan optimaalisesti osaisi sijoittaa resurssit sellaisiin huoneisiin, jotka siihen toimintaan sopii. Ja sitten myös päivittäin saattaa tulla tämmöisiä sijoittamattomia aikalohkoja, ja niitä tulee sitten seurata sieltä joka päivä, ja niille tulee löytää sitten huone. Esimerkiksi siirtämällä muita aikalohkoja toiseen huoneeseen niin, että vapautuu johonkin, mihin sitten tämä toinen mahtuu. Että tämmöistä työtä on päivittäin, mutta tämä on minulta siirtynyt nyt pois vastaanottojen omalle henkilökunnalle ja mulle sitten
jää aikaa näihin varsinaisiin pääkäyttäjätehtäviin. Onko tavallaan Planner helpottanut sinua siellä hallinnollisessa työssä ja vähentänyt sellaista niin kuin rutiininomaista työtä? Sitä voit varmaan kuvailla. Joo, kyllä. Joo. Kyllä se on sitä tehnyt eniten ehkä siinä, että ei tarvitse enää sinne viedä käsin niitä asioita, vaan ne tulee sinne ja sitten siellä ohjelman sisällä voi sitten tehdä niitä siirtoja ja tällaisia, jos tarvii. Mutta paljon vähemmän tarvii enää tehdä sitä, koska se Planner oppii myös muutoksista, mitä tehdään käsin, niin se oppii toimimaan sitten paremmin. Joo. Entä sähköpostiliikenne, onko se rauhoittunut myös? Jos miettii ihan sitä aikaa ennen Planneria, niin silloin varmaan huoneiden varaukset vaati jonkun verran sähköpostia ja puhelinliikennettä enemmän. Joo, toki vaatii ja toki on vähentynyt. Sitä tulee vielä kyllä, koska ylimääräisiä huoneita tarvitaan, tulee äkillisiä lisäyksiä, tarvitaan tai se huonetarve muuttuu, että kyllä sitä edelleen tulee, mutta se liikenne ei tule enää minuun päin, kun olen sen ulkoistanut. Hyvä. Vastaanoton henkilökunnalle, niin heillä on omat henkilöt sitten, jotka vastaa siitä ja tekee sen. Ja sitten meillä on myös erikoisuutena se, että meidän erikoistyöntekijät ei ole tässä automaattisesti huonesuunnittelussa mukana johtuen heidän aikatauluista, että ne ei tarvitse jokaiselle potilaalle vastaanottohuonetta, niin ne joudutaan sitten vielä hoitamaan käsin, että se hoituu myös näiden henkilöiden toimesta sitten siellä vastaanottoon. Joo. Osaatko arviolta sanoa, että monestako Excelistä te olette päässeet eroon Plannerin myötä? No meillä oli vain se yksi Exceli, Joo. Mutta siinä oli ne 63 välilehteä. Joka vaati päivittämistä. Joka vaati päivittämistä ja sitten oli siinä varmaan kymmenkunta muitakin välilehtiä, mihin sitten kirjattiin tällaisia toistuvia asioita ja tämmöistä, että oli siinä varmaan semmoinen 80 välilehteä siinä Excelissä, että jos lasketaan yksi välilehti yhtenä Excelinä, niin aika monesta. Mahtavaa. Kiitos Marika haastattelusta. Kiitos.